Morjesta. Maan vetovoima lisääntyy syömisen jälkeen huomattavasti. Ei auttanut kun ottaa ainakin vartti ihan vaaka-asennossa. Ei se muuten onnistu. Mutta katsotaan täältä projektista pikkusen, että missä vaiheessa mennään. Ja mulla on tää vajahomma ja tää on ikuisuushomma, mutta tehdään vähän kerrallaan. Ei auta kun näitä vanhoja rakennuksia korjaa, niin ne on joko purettava tai sitten yritettävä korjata. No niin, otetaan vähän väliaikatilannetta. Sateileekin pikkusen, mutta täällä on tehty tätä seinän alaosaa. Tuossa on nyt ovijaukkoa. Tuo puoli kelluu ihan ilmassa vielä tosta seinästä. Tuo ovijaukkoa tehtiin, mutta tonne on laitettu nyt harkko tonne alas ja sitten alajuoksua vähäsi. Tolla tavalla. Toi seinä nyt on täynnä roinaa, niin ei sinne nyt meinaa nähdä miten se on tehty. Mutta osittain kelluu tossa tyhjän päällä sitten toi seinä vielä tollasten tötteröiden varassa ja samoin toikin on korotettuna. Mulla tulee kierretanko tuolta alempaa, 10 millin kierretanko ja 2 kappaletta on noita alajuoksuja tuossa päällekkäin. Jos joku ihmettelee miksi 2, niin en viittinyt laittaa 3. Täällä on rojua ja katsotaan tätä vähän miltä tää näyttää tää kaos. Eli siinä on nyt seinä. Otetaan vielä kauempaa jos saatais mahtuu kuvaa jotenkin. Seinä killuu siinä nyt tollasten tukien varassa, eli tuolta kun katsotaan, niin siinä on tällaiset 5x5 noin pystypuut, niin niissä mulla on kannatus ja tolla tavalla ja sahasin poikki noi tolpat tosta vähän ylempään, niin jos saatais nämä mahtumaan nämä harkot tänne jollain viisi. Sitten tuolta on lohjennut tollanen isompi pala, toi sokkeli on poikki kokonaan, katsotaan vaikka ulkopuolelta toi. Mut tällä tavalla se nyt on tuettu tää seinä. No harkot ois tonne pakko tai tarkoitus laittaa. Mä sahasin tän reunan nyt kokonaan tästä poikki tästä sokkelista kun tästä laatasta ja tuolta olisi tarkoitus jatkaa nyt. Olen tuolta nurkasta aloittanut, siitä on jo pari vuotta ainakin. Siinä on nyt 2 päällekkäin noita alajuoksupalikoita, mutta katkaistaan toi ylempi jostain tosta poikki, että vähän limittää noin alajuoksut ja meinasin hitsata noihin harjateräksen päihin. Nyt tässä on 10 millin harjaterästä tässä. Tollasta betonin siivua otin pois siitä nyt. Joku tiilikin löytyi siihen, takia se oli varmaan lohjennutkin. Niin. Mä viimeksi on tehnyt tällä tavalla jotenkin, että mä oon ottanut tosta harkosta ton sisäpuolen kantin pois, että se on mahtunut paikalleen. Noin. Mut nyt mä sahasin tästä poikki tästä kokonaan tästä reunasta ja se on vähän tekee mutkaa tää seinä, niin tuolla sokkeli, vanha sokkeli on poikki monesta paikasta, niin tosta se oli kokonaan poikki ja se on vähän mennyt tonne ulospäin tossa. Mut nyt sahasin tän sisäsyrjän nyt tästä laatasta suoraksi, niin seinästä tulisi sitten kuitenkin suora. Joo, sellaista touhua. Mut tänään koitan saada noin harkot paikalleen ja varmaan joudun tohon monttuun nyt tekemään sitten uuden valun. Tai ainakin tonne muottia vähän ulkopuolelle. Ja porasin sinne vähän reikiä tonne, jos sais vähän tartuntarautoja tonne kumpaankin puoleen, niin liimaan niitä sitten paikalleen. Varmaan tällä tavalla kuin ennenkin tällä moskalla. Ja hyvin se liimaa, niin liimasin
on 12 millistäkin liimannut, mutta nämä on 10. Niin 10 millin kierretaanko tonne pohjaan asti niin, että se tulee sitten läpi täältä. Saa vetää tosta tolla tavalla kiinni. Annikkeasti. Täällä on vähän pölyinen nurkka, kun on tuolla sahalla ajettu rälläkällä noita. Siinä jatketaan. Ja tältä puolelta vielä näkyy tätä ulkoseinää, niin tossa oli se nurkka. Tuolla näkyy toi superlaatta, mikä on valettu, ja sitten tosta on tehty pätkä, ja mä oon tosiaan tuolta kiertänyt tollasella vahvikkeella. Ja tuossa kohdassa taitaa olla tolppakin alla, sitten tuolla sokkelin alla, mutta kyllä tää on hankalaa, kun tää on palasina tää vanha sokkeli, niin se on tosta poikki kokonaan. Se on myös tullut tuolta vähän niinku ulospäin tämä, varmaan 3-4 senttiä. Seuraavan kerran se on poikki jo tosta metrin päästä ja sitten se on taas poikki tuolta. Mä meinasin nää tukea nyt sitten täältä kallioon myöhemmin, mutta en tässä vaiheessa. No niin, nyt olisi vähän porailtu tänne. Porasin reilusti nyt. Osaan tulee noita kierretankoja ja osaan ajattelin laittaa vaan jotain muita tappeja, vaikka lyhyempiäkin tappeja. Et pitäisi vähän sivusuunnassa tota sokkelia sitten tavallaan, ettei se pääse liikahtamaan niin helposti. Tonne on nyt tehty tollanen pieni kotelo. Löin uretaanilevyn tonne ulkopuolelle ja siellä on jo kotilokin roikkuu tuolta näköjään. Nyt pitää puhallella noin reijät vähän puhtaaksi, niin sitten ruvetaan laittamaan noita rautoja paikalleen. Ja alimmainen rauta täytyy varmaan, toi pitkä rauta, tämä laittaa ensin, tämä harjateräs, niin sitten harkot varmaan paikalleen ja sitten vasta laittaa noit tapit, että ne mahtuu menemään noin harkot tonne jotenkin. Okei, väliaikatietoa. Nytpä se on valettu toi. Oli niin ruma raudotus, etten ottanut siitä kuvia, mutta siellä on rautaa joka suuntaan kepin pätkiä. Joku tulee ylöskin sieltä keskeltä. Ja nyt on rauta paikallaan tämä alimmainen harjateräs ja tonne sen tuuttasin kiinni tolla tavalla. Vähän vedin tuolta hiukan kiinni niitä toisiinsa, ettei ne putoa. Ja nyt sitten harkot paikalleen, niin sitten saa loput noi kepakot johonkin kohtaan. Siitä mätetään vähän kerrallaan. Sitten täytyy hiukan sitä kolistella sieltä pohjasta, että saadaan se leviämään. Meillä on manuaali vibra. No niin. Sitten alkaisi olla kurat siellä montussa. Meillä oli tässä vaan tällaiset vähän suojukset, kun otetaan nämä pois tästä. No, täällä oli tää välissä tää erotuskaista ja nyt kun se on ajettu tästä tää betonilaatta pois, niin ettei mene tonne väärälle puolelle nyt toi kura sitten. Niin siinä oli suojana noita vähän noita laudan palikoita. Sinne saakka olisi valettu. Viikon päästä saadaan ottaa sit siihen paino päälle.